No niin, moi. Se Aavi vakaa pelaa vettävä. Moi. Ja hei, tykkää video ottaa ja tilakkanaa jopetoiminen tänne. Ja joo, kuten video oppiko näitte, niin kyllä. Mä näin tosiaan unta siitä, kun meikäläinen voitti yli 1 000 000 euroa. Kyllä. Mä näin unta siitä, kun mä voitin yli 1 000 000 euroa. Elikkä siis aloitetaan. Mä en ihan tarkkaan tietenkään unia voi muistaa, mutta mä kerron kaikki semmoset asiat, mitkä mä noin muistan siitä unesta. Elikkä siis tosiaan. Se oli joku ihan peruspäivä. Oisko joku, oinko ollut jossain tapahtumassa. Se oli vaikka se käyttöpelissä, en muista. Mutta sitten varmaan sen käyttöpelin jälkeen me jotenkin mentiin mun veljen tykö tai meikäläisen tykö. En oo ihan varma, että kumman tykö. Ja hei veli, mä en tiedä, että nää katot tätä videoa. Mut sorry bro, mun on pakko auttaa sua. Mä tiedän, että sä tarvit lisää seuraajia. Joten tässä voi soutti. Käykää seuraa IG:ssä. Mettien mies. Tosiaan mä mentiin mun veljen tykö. Tai niin. Eikä, joo, jostain tapaa tosiaan oltiin käyty ennen sitä, ja tosiaan veljen tykö mentiin siitä, ja sitten mä en tiedä, mitä me oikein siellä tehtiin, varmaan oltiin, ja jotain muuta, mutta sitten jotenkin me päätettiin, että me ollaan vähän kasinoa, eli sitten ihan perus kasinoa, olisiko mun vaikka joku paffi tai no paffi varmaan oli se kasino. Ja pitää sitten päädyttiin pelaamaan. Ja yhäkkiä meillä tuli joku ihme. Ei varmaan eka ei voitettu mitään. Mä en niinku ihan tarkkaan tätä unta niinku muista, mutta tosiaan. Oltaisiko jotenkin voitettu eka pari pientä, joku pari tyyppiä. Sitten nostettiin vähän pettiä, eli panosta jonnekin. Vaikka mun joku 3 euroa tai 5 euroa. Tai 10, en oo ihan varma, että paljonko se oliko. En muista tosiaan sitä unta niin hyvin, mutta sitten oli eka semmonen pikkuinen, ja oli joku parin tonnin voitto. Sitten ne näki vaan isommin ja isommin ja isommin. Ne näki 100 000. Sitten yhäkkiä alkoi pyöriä jo 500 000. Ja sitten jotenkin äkkiä tuli. Mutta jotenkin 1 000 000. Ja loppusumma olisiko ollut joku 1 500 000. Jos oikein muista. Ja sitten mä en tiedä yhtään, että mä muistan sitä unesta loppukohan, että siinä olisi ollut vaan joku 1 300 000. Olisi ollut no, minä loppuvaiheella, että mä en tiedä mihin se hävisi 200 000 siitä, mutta varmaan tuli nostettua se joku 300 000 tuli nostettua varmaan tilille. Ja sitten mä olin tosi vaikea, mä eka kertoisiko tästä kaikille, mutta sitten mä en kehän kertoisi sitä sitten kaikille. Ja niin. Mä varmaan parille kerroin, mutta joillekin parille ihmisille kertoi sitä. Ja jees. Ja mä en yhtään tiedä, mä en yhtään ainakaan siinä unessa mitenkään reagoin kovin voimakkaasti siihen voittoon. Että mä olin aika chillisti. Jep. Ja niin, en mä oikein tiedä. Hei joo. Elikkä, niin. Tämmönen tori time tähän, eikö siis uni tori time tähän väliin. Ja joo, tosiaan tykkään ilmassa videoja, tilakkanaa jo tällaisia videoita jatkossakin. Ja mä näin jotakin kummallisia unia. En ole tosiaan pitkään aikaa nähnyt unia. Ja ei, kertokaa alas kommenteissa, mikä on teidän harvinaisin uni, minkä olette nähnyt. On ihan tosi kiva kumma.
Mutta joo, tosiaan. Ei ole mulla oikein sen kummempaa, että tykkää ihmistä videoja. Tämä kanava, jossa tulee saa tehtyä. Se on mun puolesta. Huomiseen. Moi moi. Mr. Ground Shake.